ai, kun suututtaa. Voi piparnakkeli sentään. Ei piparnakkeli, kun pirskatin nakkeli. Ne kuuluvat minulle eikä sille poliisin pössykälle ne pullan pörhelöiset, kurpitsan kikkaraiset, ne pikkuleivän lilliäiset. Ne, jotka viltti tossu vei sinne latoon Kattilakosken kellarista. Sen Helganilta puvun. Mitä minä sitten laitan? Ota ne vanhat käärmeen nahkakengät. Joo. Sävel kaunis meille soi, Eeva, niin suuremmoiset on hetket onnen, jotka rakkaus ja soiton tempo loi. Niin kauan viivyit, niin kauan yksin, mä katsoin tähtiin, ja silloin Eeva muistelin, saavuit ja sylit yksin. Joku kattaa. No, mutta mitäs pikkuneidelle kuuluu? Mitäs tulitte aivan sopivaan aikaan? Pääsette kohta leipomaan. Istukaa tähän pöydän ääreen, että meillä on vielä vähän jumppaohjelma kesken. Joka vuosi tähän aikaan joululaihdutuksen. Ei saamme sitten jouluna oikein kunnolla herkutella. Niin, eikä tarvitse pelätä liikakiloja. Alice, mitä nauhoja vihko? Juu. Mitä tässä nyt? Milliä vähemmän. Varmasti. On. Voi niinpäs onkin. Aha. Sen kunniaksi. Helga. Käsivarsi. Sama kuin eilen. Eikö milliäkään? Ja niin kuin minä olen tehnyt töitä. No, täytyy ottaa laudutusnamu. Kyllä se tästä vielä suttaantuu. Meillähän on 20 päivää ja yötä jouluun. Meillä on nimittäin Helgan kanssa laidutusjoulukalenteri. Se noin. Yes.
34 pussia. Ja jokaisessa pussissa on kirjelappu. Tämän päivän lapussa lukee, että hyppää narua 50 kertaa. Minä olen hypännyt jo 7. Eilisessä lapussa oli, että älä syö makkaraa koko päivänä. Se oli kyllä vaikea päivä se. Ja nyt täytyy jatkaa hyppimistä. Minulla on vielä 46 jäljellä. Ja minulla 43. Kirjekuorta. Minä tuon. Noi. Jatketaan. Hei. Sitten kokeiltukaan niitä hienoja vaatteita. Mennään kyllä ja kyllä vielä maistelemaan sitä kakkutaikinaa. Mikäs tämä? Se kuori? Ei voi olla totta. Minä pyysin pomeranssin kuorta piparkakkutaikinaa varten ja nyt ne lähettää kirjekuoren. Aivan höppänyt.